No se oli siis ihan kauhea painajainen. Siinä joku ajoi mua takaa ja se halusi tehdä mulle jotain pahaa. Se oli niin just saamassa mut kiinni, niin mä säpsähdin ja heräsin. Monet kristityt, ne joutuu elämään tällaista todeksi. Ne ihan oikeasti juoksee henkensä edestä. Tämä Run for Your Life-urheilutapahtuma, niin se on sitä varten, että siihen osallistumalla me voidaan edes jotenkin auttaa näitä vainottuja kristittyjä, jotka oikeasti juoksee henkensä edestä siinä todellisuudessa, ei painajaisessa. Joo, heti silloin kun mä kuulin tästä, niin mä ihan mielettömän upea juttu tulossa ja haluan ihan ehdottomasti olla mukana tässä. Kun mies lähestyy uhkaavasti 50, niin silloin on erittäin tärkeää, että pitää kunnostaan huolta. Tässähän on mahdollisuus juosta 5 erikseen ja sitten pyöräily. Sitten Finlandian yhteydessä puolimaratoni, täysmaraton ja 10. Musta on kiva tehdä yhdessä juttuja ja musta on kiva, että tähän on lähdössä iso porukka mukaan. No mä voisin haastaa kaikki, jotka pikkusenkin lenkkeilee tai on kiinnostunut juoksemisesta. Odotan, että saadaan paljon sellaisiakin ihmisiä mukaan, jotka ei ole ennen juossut. Osallistumalla tähän tapahtumaan lähtee taloudellista tukea näille vainotuille kristityille ja heidän perheilleen, sitten tietysti rukoustukea. Saataisiin kokea, että Jumala voisi olla vaikuttamassa oikeasti tämän tapahtuman kautta niin meidän suomalaisten elämässä kuin sitten niiden meidän ystävien elämässä siellä muissa maissa.